Hyvää iltaa, hyvät katsojat. Tervetuloa mukaan autourheilun kiehtovaan maailmaan tänne Ahveniston moottoristadionille. Seuraavan tunnin aikana näette moottoriurheilun historiaa. Onhan täällä kilpailemassa F1:n ja rallimaailman huippunimet. Kilpailu on kolmiosainen ja se aloitetaan rallycrossilla. Kukin kilpailija ajaa samalla autolla, joten kerrankin autourheilussa voidaan sanoa, että ollaan todella tasaväkisiä, ainakin kaluston puolesta. Seuraava kisa on taitoajo ja jälleen kysymyksessä sama auto kaikilla. Loppuhuipentumana kukin osanottaja saa alleen samanlaisen ajokin. Nyt niitä on kuitenkin 8 ja näette 15 ratakierroksen ajan taitureiden yhteenottoja Ahveniston 3,2 kilometriä pitkällä radalla. Mutta ketkä ovat mukana F1-puolelta, sen kertoo teille vuoden 1982 maailmanmestari Keke Rosberg. Okay, Keke, you have all your colleagues here. Tell me some words. What kind of driver is Michel? Very pretty driver. How do you see Formula One drivers here? They're not so pretty, but I mean, yeah, they're pretty good. How do you feel, Michel? How do you like this track? Yes, it's nice. It's funny. Up and down, it's like a rally road. It's quite hard. Yeah. Jack, have you fun here? Oh yes, it's a lot of fun. The track is, the BMW is the perfect car for here, the 323. Yeah. Not too quick, no, it's perfect for us. you don't take it so seriously, right? No, no, I'm taking it quite seriously, but my car break down twice, so they have to fix it again. How do you feel? Oh, fine. Already have a little touch with the khaki. Minkälaista, Timo, on olla tämmöisessä seurassa täällä mukana? No kyllä seurahan on kovaa jo, ja varsinkin tässä radalla, niin kyllä tässä meikäläisellä on vähän pallo hukassa tuossa asfaltilajossa, mutta täytyy rupea koittaa ajaa näiden perässä, niin oppii jotain tuosta asfaltilta. Kummalla on Keke kuumempi, sinulla vai Timolla? Kyllä me oli molemmilla kuuma, kun ei tuonne tullut ilmaa mistään, pitää panna tuuletukset auki vähän iltapäivä. Siitä vaan, jatkoa vaan. Menkäämme itse asiaan, eli varsinaiseen kilpailuun. Me aloitamme rallycrossilla. 20 pistettä odottaa voittajaa, 15 kakkossijan omistajaa ja 12 kolmatta. Tässä aloittaa rallycrossin Markku Aleen, joka ei ole tätä lajia harrastanut moneen vuoteen, lieneekö koskaan. Hänellä vakioauto, 150 hevosvoimaa, samanlainen laite kuin kaikilla muillakin kilpailijoilla. Markku Aleen on 34-vuotias ja kuten tiedetään, hän ajaa Lancialla rallia. Mutta tänä vuonna hän ei ole oikein ehtinyt tuohon maailmanmestaruuskamppailuun mukaan. Ja Jobinposti kertoo, että hänen nelivetoinen lanssiansa tulee valmiiksi vasta ensi vuoden Monte Carlo ralliin. Hän on epävirallinen ralliautoilun maailmanmestari vuodelta 1978 ja nyt on lähtenyt ajamaan siis ensimmäistä ja jo nyt toista jo kierrosta. 1.35 on kulutettu aikaa, kun toinen kierros on menossa. Me esitämme teille nauhoitettua lähetystä ja tuo ensimmäinen kierros on siis aikaisemmin jo ajettu ja nyt Markku taittaa taivalta aikaan 1.49, 1.50 ja tekee pohjaajaksi 1.57, 1.37. Seuraavana lähtövuoro odottaa Elio De Angelis ja saman tien myöskin lähtee liikkeelle. Hän on 27-vuotias italialainen Lotus Renault-kuljettaja ja nimenomaan tänä vuonna aloittanut sillä laitteella. Paras MM-sijoitus oli kolmas vuodelta 1984. Hän on voittanut kaiken kaikkiaan MM-osakilpailuja 2 kappaletta. Ja on mukava, vauhdikas kaveri, jolle kuitenkin tämä hiekkaosuus on hiukan vaikeampaa. Tässä on suomalaiset tukijoiden edustajat kakkoskuljettajina kyydissä ja siinähän sitä sitten kyytiä saa. Osa heistä varmasti on ihan ensimmäistä kertaa tällaisessa vähän nopeampi kulkuisessa autossa. Tosin kuten todettiin, auto on vakiokuntoinen, mutta alusta on kuitenkin rakennettu paremmaksi, nopeampi kulkuiseksi. 1.48, 1.49, kuten muistetaan, Alenin aika 1.57, 1.37. Tätä aikaa siis ajaa takaa Elio De Angelis. Ja kello pysähtyy aikaan 2.02.92. Ja heti perään lähtövuorossa Stig Lundqvist, ralliautoilun ammattilainen, 39-vuotias, jonka paras MM-sijoitus on viime vuodelta, ja se tarkoittaa sitä, että hän on lajin maailmanmestari. Kaiken kaikkiaan 11 MM-osakilpailuvoittoa, ja tänä vuonna tässä ralliautoilussa on Stig Lundqvist toisella tilalla. Kuten tiedetään, Timo Salonen johtaa ralliautoilun
maailmanmestaruutta ja tuntuu siltä, että Jyväskylän jälkeen hän varmasti varmistaa myöskin tuon maailmanmestaruuden. Hyvin Stig Blomqvist tässä loppuvaiheessa on pistänyt kampoihin ralliautoilussa, kuinka pistää sitten kampoihin rallikrossissa täällä Ahveniston moottoristadionilla tähtien kisassa. Kun Stigu hakee oikeata ajolinjaa, hän on henkilökohtaisesti ajanut kisaa täällä Ahvenistolla myöskin rallikrossradalla. Tosin tämä rata, jota juuri tällä hetkellä ajetaan, ei ole aivan samanlainen kuin esimerkiksi EM-rallikrossissa. Tässä on muutama hiukan tiukempi kaarre. Ja muistetaan siis Alenin aika 1.57 ja hiukan jää Stig Blomqvist tästä ajasta 2.00.32. Seuraavana Formula 1 nestori, iältään 41-vuotias Jack Lafitte, joka edustaa Ranskaa täällä. Tällä kertaa kuitenkin tietysti Formula 1-tiimiä. Hänellä on 6 MM-voittoa takanaan, paras MM-sijoitus vuodelta 1979. Hän oli silloin 4., 84. ja 81. neljäs, joten tasaista on ollut Lafittin meno. Viime viikonloppuna Nürburgringillä hän esitti parastaan tänä vuonna sijoittuen kokonaiskilpailussa kolmanneksi. Kisassa, jossa Keke Rosberg joutui keskeyttämään, sijoitukseksi tuli kuitenkin 12. Ja nyt Jack Lafitte on hiukan jo osunut tuolla etupäällään, rekisterilaatta siellä jo on putoamaisillaan, mutta se nyt ei tuota tahtia eikä vauhtia haittaa. Lafittekaan ei kuulu tähän kaikkein suurimpaan kuljettajajoukkoon siinä mielessä, että hän ei enää ole aivan niin vakavasti asialla kuin aikaisemmin. Hän on enemmänkin keskittymässä tuohon kalastukseen, mutta mielellään kuitenkin ajaa F1:llä. Tuleehan sieltä ihan mukavaa rahaa. Ja meidän kellomme näyttää, kuten huomaatte, siellä 2.07.68. Ja tällä ajalla hän ei ehtinyt tuohon kärjen tuntumaan. Ja sitten meillä on naiskauneutta mukana. Valitettavasti me emme pysty tämän tarkemmin tällä hetkellä Michelle Moutonia näyttämään, mutta hänen ajotaitoaan kuitenkin, siis Michelle Mouton, ranskatar, joka tänä vuonna ei ole kuitenkaan tuossa ralliautoilun maailmanmestaruuskamppailussa ollut pistejahdissa mukana kovinkaan ahkerasti. Ja hän on, uskaltaako nyt sanoa, kun naisista on kysymys, sanotaan joka tapauksessa 33-vuotias. Ja kaiken kaikkiaan 4 M-voittoa takanaan ralliautoilussa. Kukaan nainen koskaan aikaisemmin, tuleeko enää koskaan myöhemminkään naisia, jotka ajavat ralliautoilussa MM-osakilpailuvoittoja. Ja paras MM-sijoitus on vuodelta 1982, jolloin hän oli koko maailman mestaruusruletin kakkonen. Ja tässä Michelle Moutonin taitoa. Hänellä myöskin suomalaisen tukijan edustaja siellä paikalla. Minkä näköisiä keskusteluja sitten lieneekään ohjaamossa, sitä me emme tänne saakka aivan kuule. Kello näyttää tasan 2 nyt, joten Michelle jää selvästi tuosta Markku Alenin pohja-ajasta. Ja aika on 2.05.98. Seuraavana vuorossa Nelson Piquet, brasilialainen 32-vuotias Brabham BMW:tä ohjastava Formula 1-kuljettaja, jolla on kaikkiaan 13 M-voittoa takanaan. Hän on maailmanmestari vuodelta 1981 ja 1983. Merittejä siis riittää Nelson Piquetillä, joka kuitenkaan tänä vuonna sitten ei vastaavasti ole ehtinyt aivan samanlaisille sijoituksille kuin vuosia sitten. Hän on kuudentena 13 pisteellä. Neljäntenä MM:ssä hän tällä hetkellä on Keke Rosberg. Nelson Piquetillä ei siis ole tänä vuonna ollut täydellistä onnea tuossa F1-ruletissa, mutta onni ja ajotaito siinä seuraavat vähän ikään kuin toisiaan. Kierros on täyttynyt, toista ajetaan ja jälleen muistetaan tuo Alenin pohja-aika, jota tässä kaikki kuljettajat ovat takaa ajaneet, mutta pohja-aika ei taida rikkoutua ainakaan Nelson Piquetin toimesta, joka ei kovin aktiivisesti ole vakioautoa ajanut. Sanotaan, että Ayrton Senna, joka nyt ei ole täällä, on ensimmäistä kertaa vakioautolla liikkeellä 2.05.67. Nelson, this was your first time in this kind of competition. How do you feel? Well, it's all right. I think it's more for fun and I think it's a good competition. How do you find the car? How was it? Oh, the car is good. The circuit is getting worse and worse all the time. I think it's very difficult to make a time in the last. Ja näin se tietysti huononee Keke Rosbergille entistä enemmän, kun hän on seuraavana toiseksi viimeisenä kilpailijana lähtövuorossa rallycrossiin. Ja takaa jo asemista lähtee Keke Rosberg liikkeelle.
36-vuotias maailmanmestari vuodelta 82, kaiken kaikkiaan MM-voittoja 4 takana. Ja kuten tuossa aikaisemmin todettiin, Nürburgringillä epäonninen Rosberg, joka kuitenkin valmistautuu seuraavaan MM-osakilpailuun voittomielessä. Ja tämä kausihan on lähtenyt tässä loppuvaiheessa kuitenkin näyttävästi liikkeelle Keken osalta. Ja hän on todellinen kansan suosikki. Ahveniston rinteillä yli 30 000 ihmistä hurraa Keke Rosbergin menolle. Ja kellot käyvät. Jarrutus, kuten huomaatte, tiukasti asfaltilla, sen jälkeen tänne hiekoille, jossa ei enää jarrupolkimien ole varaa koskea. 150 hevosvoimaa. Voi olla vähän vaikea Kekelle jälleen tämä hevosvoimamäärä, kun hän on tottunut tuollaiseen 900 hevosvoimaan. Mutta silloin onkin asfaltti alla ja huomattavasti leveämmät renkaat. Kello käy toisella kierroksella, saavutaan maaliin ja 1:59.34. Vieläkään ei Markku Alenin pohja-aika rikkoutunut. Viimeisenä lähtee liikkeelle maailmanmestaruutta ralliautoilussa johtava Timo Salonen. Hänellä on kaiken kaikkiaan 108 M-pistettä tältä vuodelta. Ja hän todella taitaa olla varma maailmanmestari. Mutta moottoriurheilusta on kysymys ja annetaanpa tuon Salosen ajaa nyt vielä Jyväskylän suurajot ennen kuin uskalletaan lopullisesti sanoa, onko hän sitten ensimmäistä kertaa omassa historiassaan ralliautoilun maailmanmestari, mutta ei varmaankaan viimeistä kertaa. Salonen osaa nämä hommat. Hänestähän tulee muuten hämeenlinnalainen tässä aivan näinä aikoina. Hän rakentaa taloa juuri tuonne lähelle Ahvenistoa. Hän on 33-vuotias ja 6 MM-voittoa takanaan. Paras MM-sijoitus on vuodelta 1979, jolloin hän oli 4. Toinen kierros on jo menossa ja kello käy aikaa 1:40. Erittäin hienosti, taitavasti ja tarkasti Timo Salonen hallitsee ajolinjat. Ja siinä vähän keilaakin kaadetaan, mutta se ei tahtia haittaa. Timo tulee maaliin, ajaa erittäin hyvän ajan, 1:55.07. No niin Timo, sä voitit tämän rallycrossin, onneksi olkoon. Kiitos. Miten sitä rata tuntui? No kyllä tämä muuten oli todella kiva rata, ainoa että tämä meni vähän pehmeäksi johtuen noista sorakohdista, että mistä mä käyn viimeisenä autona, että mutta ei nyt todella hirveän paha ollut, mutta kumminkin vähän haittas. Onko tämä Ahvenistorata sulle tuttu? Monta kertaa olet täällä ollut? Kyllä tämä on ensimmäistä kertaa, kun mä täällä mitään niin olen kilpailemassa sun muuta. Joskus pikkupoikana ajettiin jollain normaali auto laittaa rataa, mutta siitä on kai 15 vuotta aikaa. Voitit nyt tämän rallycross-kilpailuun, mitä luulet jatkossa käymään? Kyllä mä oon ihan varma, siitä mulla asfalttikokemus on hirveän huono, että siellä noin Formula 1-kuski meidät voittaa, mutta sille ei voi mitään, niillä on taas siihen hommaan niin kova rutiini. Ensimmäisen osakilpailun jälkeen siis Timo Salonen 20, Alain 15, Keke 12, Stig Lundqvist 10, Elio De Angelis 8, Nelson Piquet 6, Michel Mouton 4 ja Jack Lafitte viimeisenä 2 pisteellä. Rallimiehet johtavat, heillä on 49 pinnaa ja Fykkäsillä 28. Tämän kolmea keskellä rataa olevaa puuistutusosaa tuolla lopussa katsojien juuri niiden oikeassa katselukentässä. Ja näin ollen kuljettaja pystyy ennen sitä ajamaan nopeata pujottelua ja tämän jälkeen semmoisia 3x360 astetta näiden puiden ympärille. Ajosuunta on heille siinä vapaa ja heillä on 3 koetusta ja näin ollen se ei tule niin kuin liian vaikeaksi tässä suuressa tilassa, kun ei kuitenkaan katsoja pääse niin, niin lähelle siihen. Eli tämä varmasti on rallikuskien heiniä vai? Mä sanoisin koko hommaa, että asfaltilla, eiköhän ne asfalttikuljettajilla ole tosiaan niin hyvät mahdollisuudet tässä. Kun laadit rataa, ajattelitteko omia ajoaikoja se silloin? Mä ajattelen aina omia ajoja, kun mä ajan tiellä ja laadin ratoja. Se on aina, täytyy semmoinen pieni darra olla siinä koko ajan. Katsotaan miten käy. Kiitos. Tervetuloa mukaan tähtien kisaan tälle toiselle osuudelle, jossa kysymyksessä taitoajo. Ja täällä kilpailijat ovat ensimmäisen kierroksen jo ajaneet. Ensin ajettiin harjoittelua, sen jälkeen kello kävi 1:03.7 ajoi Timo Salonen, joka lähtee tässä kiihdyttämään vakioautollaan, jossa on Kekenä Fykkösestä tuttu moottori, mutta vähän pienennetyssä koossa. Huippunopeutta 185 kilometriä tunnissa, ja tässä taitoajossa on tietysti kysymyksessä kelloa vastaan ajaminen, mutta mikäli pyörä tai joku osa autosta osuu näihin esteisiin, siitä tulee 5 sekuntia sakkoa lisää. Ja näin siis Timo Salonen on tähän mennessä ajanut kolmanneksi nopeimman ajan tässä taitoajossa, ja kuten muistatte, hänhän oli nopein tuossa rallycrossissa. Ja tässä Timo Salosen taitoa
miehen, joka johtaa ralliautoilun maailmanmestaruutta, ja hänellä niitä pisteitä peräti 108, kun hän on täällä valmistautumassa Jyväskylän suurajoihin. Ja Jyväskylän suurajojen erikoiskokeethan ovat myöskin täällä Hämeenlinnan alueella tässä lähituntumassa. 46 sekuntia kulutettu, ja vielä on jäljellä tuollainen tiukka kantti, joka käännetään käsijarulla ympäri. Älkää nyt, hyvät ihmiset, vaan normaali liikenteessä menkö tekemään tätä. Jos tässä olisi Enska Itkonen, niin antaisi paremmatkin ohjeet. Tätä voi harjoitella korkeintaan suljetulla alueella ja jääradalla. 1.02.58. Se oli tällä hetkellä kovin aika. Seuraavana on vuorossa Formula 1 maailmanmestari vuodelta 1982. Keke Rosberg, jonka aika oli 1.04 ensimmäiseltä kierrokselta. Kaksi kierrosta siis ajetaan ja nopeampi aika huomioidaan. Kelloa vastaan jälleen taistellaan. Keke Rosberg on tottunut taistelemaan mies miestä vastaan, mutta tietysti harjoitusajoissa on myöskin kellot pelissä mukana. Ja tuolla, kun Nürburgringiä tässä on muisteltu, joka oli viimeisenä ykköskisa, niin siellä hän Keke ajoi neljänneksi nopeimman harjoitusajan. Ja sitten vastaavasti kisapäivän aamuna hän ajoi tuon alkuharjoittelun nopeimmin. Katsotaan, miten Keke pärjää tässä toisella kierroksella, kun hän on tottunut jo tähän taitoajorataan, jossa hänelläkin saman arvoinen auto GTI, jossa oli siis tehoa 100 hevosvoimaa, että kyllä se noin pieneksi autoksi kuljettaa miestä ihan mukavasti. Tällaisiin taitoajokonsteinhan kuljettajat eivät ole myöskään tottuneet, mutta silloin tällöin Kekekin kuitenkin tuollaiseen piruettiin tosi vähän kovemmassa vauhdissa. 59:01 1:02 pitäisi päästä, että pääsisi pohja-aikoihin. 1:03.8 Hän ajoi hiukan nopeammin kuin oma edellinen kierros. Seuraavana on Nelson Piquet. Mies, jolla on paljon sanottavaa Formula 1:ssä. M-voittoja peräti 13 takanaan. 32-vuotias brasilialainen, joka on edelleenkin viihtynyt täällä Suomessa tässä väliajalla. Kuunnellen muun muassa Dingon vauhdikasta konserttia. Ja tässä Nelson Piquet'n vauhtia 20 sekuntia kulutettu, ja te voitte siellä kotikatsomossa katsella aikaa, että onko tuohon mennessä joku toinen kaveri ehtinyt samoihin aikoihin, kun tullaan johonkin määräpisteeseen, esimerkiksi tähän, missä käsijarulla käännetään ympäri. Näin, 32 sekuntia. Pannaanpa se ylös kaikki, niin muistetaan seuraavia autoja ajatellen, tullaanko siihen samaan aikaan. Ja seuraava tiukka kantti siitä, se oli 41 sekuntia. Ja taas täydet 360 astetta ympyrää. Siellä on tosi kuuma tuolla ohjaamassa. Täällä Hämeenlinnassa on katsojia yli 30 000. Osa taisi jäädä porttien ulkopuolellekin, sen verran mahtavat ruuhkat täällä oli tänne tultaessa. Ja mitkä ovatkaan sitten ruuhkat täältä lähtiessä. Ruutulippu näkyy jo kuvaruudussa ja se heilahtaa. Noin 1.05.10. Michel, is car slalom the most difficult event? I don't know. I know that I don't like it really to slalom, but okay, we have to do it. I will do it. You know. You have to concentrate very much. I would like to do it, but it's difficult for me. You know, I don't consider this as a competition really. It's just, you know, I try to have fun with the car and to. I don't know the car. I never driven the BMW or the Honda. I never drive in this car. It's that's why it's so difficult. I don't know. I know. I don't think so. I think it's just I do it relaxed, you know. I do it for fun and maybe not concentrated enough, not trying to give maximum. Maybe I don't know. It's and you have had fun here. Yes, for the moment it was fun. You know, it was not very good result, but it was fun. Okay, good. Thanks. Ja seuraavana on valmistautumassa tummat silmät ja eli ruskeat silmät ja tumma tukka, niin kuin ne sanoo edelleenkin laulussa. Michel Mouton 1.04.81. Ja Michel pyrkii tietysti parantamaan aikaansa. Timo Salonen, joka johtaa koko kisaa, johtaa myöskin tätä taitoajoa ajalla 1.02.58. Ja odotetaan sitä 32 sekunnin paikkaa, jossa auto pyörähtää 360 astetta. Tuleeko Michel Mouton samoihin aikoihin siihen, ennemmin tai myöhemmin? 10 sekuntia vielä siihen aikaa. Ja näin kiihdytetään vauhtia tuonne tiukkaan kanttiin. Käsijarrua hetken kuluttua, käsi haparoi sitä jo 31 sekuntia. Lähes samaan aikaan tuossa äskeisen kuljettajan eli Piquet'n kanssa. Seuraava paikka oli 41 sekuntia ja suurin piirtein samoihin aikoihin siihenkin. Nyt sitten ilmeisesti loppuaikaa voidaan olettaa ja odottaa tuollaista 1.04 ja 1.05. Mutta Michelin puolesta tietysti toivotaan, että aika paranisi ja hän pääsisi tuohon Keken tuntumaan. Ykkösellä se kuitenkin tulee alkamaan tuo aika.
mutta mitkä ovat ne loppulukemat? 1-0, 1-0, 2 ja lippu heilahtaa noin 0-4, 0-9. Ja sillä ajalla tällä hetkellä kolmanneksi, kun Jack Lafitte, 41-vuotias, pieni pippurinen ranskalainen, odottaa lähtövuoroa, lähtee. Simo Lampisen lippu heilahtaa. Ja Jack Lafittin ensimmäisen kierroksen aika 1-0-3-32, jolla ajalla hän olisi sijoittunut neljänneksi. Katsotaan nyt sitten, jos parantaa aikaa tai jääkö tuo edellinen aika voimaan. Siis 5 sekuntia sakkoa, mikäli pyörä tai joku muu osa autosta osuu noihin esteisiin, jotka on tälle radalle rakennettu. Vauhdikkaasti mennään ja 32 sekunnin rajaa jälleen seurataan tiukkana. Taas tullaan siihen käsijarrupaikkaan 31, ehkä hiukan nopeammin kuin Michel Mouton. Renkaat savuten, käsijarru jälleen pikkusen käyttäen yritetään pyöräyttää. Tuo pitäisi pyörähtää kyllä kerralla. Jos tässä olisi nyt Rauno Aaltonen, turkulainen huippukuljettaja, hän näyttäisi millä tavalla taitoajoa pitää ajaa. Monakossa Monte Carlo rallissa aikanaan ajettiin kisan jälkeen taitoajoa Rantapulevaadilla. Rauno Aaltonen pikkuminillään oli aina ylivoimainen. Lafitte hiukan haparoi tuossa. Hän on tottunut vähän toisenlaisiin vauhteihin ja loivempiin kaarteisiin. 1-0-3-0-9 kuitenkin. Erittäin hyvä loppuaika, jolla hän sijoittuu kolmanneksi tällä hetkellä. Toisena on Keke johdossa Timo Salonen, kun Stig Lundqvist, rallin viime vuoden maailmanmestari, lähtee liikkeelle. Etuvetoinen auto, johon Stigu on tottunut näiden runsaan 20 rallivuoden aikana, jota hän on tätä lajia harrastanut. Ja hänhän on täällä Ahvenistolla ollut myöskin rallikrossia joskus aikanaan ajamassa kilpaa. Taas me seuraamme sitä 30 sekunnin paikkaa, joka tuntuu olevan kyllä hyvin tarkka. Ja virheet sattuvat sitten vasta tuossa 360 asteen kurvan jälkeen. Ei siinä kovin suurta virhettä tarvitse tehdä, kun sekunti kuluu. 31-32, kyllä Stigu vähän tuossa nyt haparoi. Ja hän menetti hiukan aikaa. Pystyykö parantamaan? Ei pysty, kyllä edelleenkin aika palaa, niin kuin huomaatte. Meni jälleen yli pitkäksi tuonne. Ja tiukkaan saa Stigu seuraavat kantit ottaa. Ja siinä taidettiin käydä vähän renkaissakin ja siihen 5 sekuntia lisää, joten edellinen aika 1-0-1-44, joka oli Stigun pohja, jää voimaan. Ja kyllä Stig Blomqvist sillä ajalla tulee kyllä olemaan ilmeinen tämän erän voittaja. Elio, how do you like this slalom course? Oh, it's nice. Really enjoying driving through the slalom. What is your strategy? Well, I try to make another very good time. It's possible. Yeah, I hope so. Good luck. Elio, ei sano mitään. No niin, ja sitten on Elio de Angelis lähdössä aivan oikein, koska hän on lähdössä, minä en... Ja näin siis Elio Angelis, ennen kuin hän aloittaa oman vuoronsa, lähtee liikkeelle. Stig Lundqvist siis ajoi pohja-ajan, yllätti kaikki asiantuntijat tuossa toisella osalla 32 sekunnin jälkeen. 1-0-0-73, toisena edelleen Timo Salonen ja nyt Elio de Angelis, jonka ensimmäisen kierroksen aika 1-0-3-84. Ja tietysti tällä toisella kierroksella odotetaan parempaa tulosta. Mehän muistamme Elio de Angelisin henkilötiedot jo tuosta ensimmäisestä erästä. Hän kuitenkin on siis 27-vuotias italialainen Lotus Renault-kuljettaja ja 2 MM-voittoa takanaan. Erittäin sympaattinen mies, joka on saavuttanut suomalaisten suosion tässä eilen illalla, kun nämä tähdet olivat erilaisilla risteilyillä ja erilaisten sponsoreiden kutsuilla. Kovilla tuntuu olevan nämä Formula 1-tähdet, varmasti kovemmalla vielä kuin jotkut Hollywooden tähdet. He joutuvat kiertämään jatkuvasti tukijoidensa painostamana, mutta siitähän se palkka juoksee, eikä tuo tunnu ihan pieni palkka olevankaan. 1-0-0-83, kun erään aamupäivälehden mukaan Keke Rosbergin hinta on 12 miljoonaa ja se oli pelkästään tallihinta, sen lisäksi siihen kaikki muut päälle, joten kyllä pojat, vaikka ajavatkin henkensä kaupalla, niin tienaavatkin. Markku Alén on sitten viimeisenä kilpailijana tässä taitoajossa vuorossa ja hän ajaa takaa näitä kovia aikoja, joista Blomqvist ajoi pohjat 1-0-0-73 ja vain muutaman sadasosan jäi Angelis, joka on tässä kisassa tällä hetkellä toisena. Kolmanneksi on jäänyt, voi sanoa niin, Timo Salonen 1-0-2-58, joten tässä nyt sitten rallimies ja formulamies olivat hyvinkin tasaväkisiä, ellei tuo Alenin Markku nyt jotain tee.
Häntä veikattiin jo tuossa ainakin meikäläisen toimesta voittajaksi koko kisaan, ja Markku pyyteli tuossa väliajalla anteeksi sitä, että hän petti luottamuksen ensimmäisellä kierroksella, ja katsotaan nyt, miten tämä säilyy sitten, tämä luottamus seuraavaan kierrokseen. Markku on 18-vuotiaasta lähtien ollut auton ohjaimissa virallisesti ja sitä ennen suljetuilla alueilla ajanut autoa jo 10 vuotta aikaisemmin, joten hänellä jos kenellä on kokemusta, mutta eipä sekään kokemus riittänyt tähän hommaan. 1.02.23. Ja tässä tarkistetut tulokset tuon taitoajon jälkeen. Siellä on Timo Salonen 32 pistettä, Stig Lundqvist 30 ja Markku Alén 30 pistettä. Ja sitten tästä me menemmekin vauhdikkaasti varsinaiseen loppuhuipentumaan, eli ratakilpailuun. Näette Ahveniston moottoristadionin rataa ensin tuolta takaa ja sitten tästä varsinaiselta katselualueelta. Ja näette myöskin tuon ihmismäärän. No pieni veikkaus, kuka voittaa tämän kisan? Tiukaksi menee. No sano rallimies vai Formula 1 mies? Mun mielestä kun kattelen, niin on rallimiehet pyörittelee nätemmin. Entäs sinä, Lenit? No mä kuulin, että mun täytyy perustaa nämä veikkaukseni ihan kuulopuheisiin. Väitetään, että rallimiehet on enemmän omassa elementissään täällä, mutta mulla on valtava usko tähän Keke Rosbergiin ja tähän hänen valtavaan semmoiseen niin kuin asian sisäistämiseen, että kyllä mä olen siitä ihan varma, että se on suomalainen, kun voittaa. Hyvä. Sillä se, siitä mä niin kuin lähden liikkeelle, mutta kuka niistä, olisiko se, en osaa sanoa. Mut suomalainen joka tapauksessa. Alén Rosberg, pidetään peukkua. Noin, sulla on yhtä hiki kuin noilla rallikuskeilla. Tulee joskus hiki. Paljonko tulee vuodessa kilometriä taas? 700 000, ehkä. Sulla on kova duuni, ehdikö sä ollenkaan seuraa tämmöstä ralliautoilua tai Formula 1-ralliota tai urheilua yleensä? Aika vähän. Sä rajoittuu, että jos sitä urheilua tulee, mä katsoin aika paljon. Meillä on kyllä tämmöinen ralliurheilu, kai se ihan jees, mutta ei ole silloin niin kuin aikaa. Kerkeä seuraista. Eriksä omasta kunnosta pitää huolta? Tää käy kuntoilusta, mutta noin lenkkipolulla tai punttisolusta. Kyllä tää käy ihan lenkkipolulla tää. Okay, Zach. 15 laps left. How do you feel? It's long ride because the weather is very humid and warm, and it's very hot inside the car. It's for that I opened my window, but we will have good fun, and the people enjoy it. You will see. Are you satisfied your driving today? Oh yes, yes, no problem. Yeah, thank you. No, it's a nice day. Markku, 15 kierrosta jäljellä. Miltä tuntuu? Kyllä musta tuntuu ihan hyvältä. Toivottavasti pystytään ole formulakavereilla tässä, ettei ne meidän ohjeet. Mä en tiedä, mikä meidän yhteistilanne koko rallijoukkueella, mutta kyllä mä luulen, että koko meidän porukka yrittää parhaansa ainakin. Onko tänään ollut jotain yllätyksiä? Onko tullut jotain, mihinkään et ennalta osannut valmistautua? Ei, mun mielestä Keken ajo rallikrossa oli todella hyvä, hei. Ja kaikki muutkin on ollut, mun mielestä kaikki ottanut tämän kuitenkin vakavasti, mutta kuitenkin show-mielelle, että ei tässä ole sellaista ollut, niin kuin tiedät sä, että väkisin tehty jotain typeryksiä, niin kuin voi oikaista tai vastaava. Mun mielestä kaikki on mennyt todella hienosti. No Timo, sinä johdat. Joo, tällä hetkellä, mutta nyt tää on ehkä mulla kaikista heikoin laji edestä, rata-autoilu. Niin totiset paikat edessä, 15 kierrosta. On mulle raskaat. Mä en oo ikinä ajanut rataa, niin tää on mulle vähän semmoista hakemista tää homma, mutta täytyy yrittää parhaansa. Tsemppi on päällä. Oha tässä, ihan kivaa hommaa tää on. Eiköhän Timo sen voitto oteta kotiin? Täytyy ainakin yrittää. Salosella riittää tuota hymyä joka tilanteeseen ja yritystä myöskin. Tässä kuitenkin Jack Laffitte, joka ajoi harjoituksessa nopeammin vierellään Markku Alén ja sitten takana Michel Mouton. Ja kaikki muut kuljettajat seuraavat tätä joukkoa, kun lähtö varsinaiseen loppuhuipentumaan tapahtuu. 15 kierrosta, 20 pistettä jälleen odottaa voittajaa. Tällä hetkellä, kun kaksi erää osakilpailua on ajettu, rallimiehet ovat selvässä ylivoimaisessa johdossa. Mutta ratamiehet ovat nyt parhaassa omassa elementissään, kun ensimmäinen kaare tulee ja siellä Jack Laffitte on ottanut johtopaikan. Markku Alén kuitenkin tiukasti kannoilla. Ja siellä sitten oikeassa laidassa, nyt jo vasemmassa laidassa, on mukana myöskin Nelson Piquet. Kovaa työntämistä. Nelson on tottunut tuohon työntämiseen ja sen hän tekee myöskin täällä Ahveniston radalla. Linjat haetaan kaukaa täältä laidoilta. Nyt tullaan tänne suolenkeille. Ja kärki edelleenkin menee tuolla Jack Laffittein johtaessa.
Markku Alenin toinen sija ei suinkaan ole yllätys. Hän on jo 18-vuotiaana ajanut formula-autoilla kilpaa, sen jälkeen siirtyi rallin ammattilaiseksi. Ja on tietysti joutunut asfaltilla ajamaan myös rallikilpailua. Keski-Euroopassahan suurin osa ralleista ajetaan nimenomaan asfalttiradoilla. Mutta formulamiesten kokemukset ovat toista luokkaa. Tässä hurjan näköisiä tilanteita. Rinnakkain mennään jarrutukseen. Michel Mouton oli siellä alta vastaajana tällä kertaa. Tuo kello, joka kulkee tuossa oikeassa laidassa, sillä itse asiassa ei enää tässä loppuhuipentumassa ole mitään merkitystä. Kukin kilpailija ajaa toista vastaan ja kello on vain siellä ikään kuin rekvisiittana mukana. Jack Lafitte jälleen vauhdissa, 41-vuotias ranskalainen, ja Markku Alén tiukasti perässä. Tämä joukko on kasvattanut jo eroa takana tuleviin, kuten huomaatte. Ja tässä autourheilumuodossa, kuten Amerikassa myöskin, käytetään pace caria, joka tarkoittaa sitä, että noin 10 kierroksen jälkeen tulee eteen auto, joka kerää joukon jälleen kasaan, mikäli siihen on tullut suuria eroja. Ja näin saadaan katsoja ystävälliseksi tämäkin laji. Samanlainen on myöskin Suomessa spesiaalisaloneissa. Jälleen hurjan hyppyn jälkeen saavutaan tuonne suolenkeelle ja Jack Lafitte pitää edelleen oman tiukasti tuon johtoasemansa. Lafitte on siis johdossa, mutta Alén tiukasti tuntumassa, Nelson Piquet kolmantena. Se on tilanne tällä hetkellä, kun hetken kuluttua tullaan jälleen maalisuoran alueelle. Tämä suolenkialue, missä nyt vielä olemme, ja tuosta tiukka 90 maalialueelle, siellä ei yleensä ole katsojia ahvenistolla, johtuen osaltaan siitä, että sinne eivät esimerkiksi kuulutuslaitteet yllä. Noin osuu Keke Rosberg ja hän tönäisee siellä Stig Blomqvistia. Kummatkin kuitenkin jatkavat edelleen tiukasti matkaa. Maalisuoralla vauhti kasvaa tuonne suoran päähän noin 170 kilometrin tunnissa. Ja tässä on Keke Rosberg ja Stig Blomqvist keskinäisessä välien selvittelyssä. Kärki on kuitenkin jo karannut. Michel Mouton on tässä vaiheessa jätetty viimeiselle tilalle. Kameramme seuraa edelleen Team Finlandia-kuljettaja Keke Rosbergia. Ja Stig Blomqvist on edelleenkin tuntumassa, mutta eipä tuo tunnuttu asfaltti oikein Stigullekaan tällä kertaa sopiva. Leikkimielellähän kaverit tänne Suomeen ovat tulleet, mutta varmasti kun tuohon auton ohjauspyörään tarttuvat, niin siellä tulee sellainen tunne, että nyt taas lähdetään siihen kilpailuun ja ollaan tosi mielellä liikkeellä. Elio De Angelis tässä kuvassa viimeisenä. Ja sitten Michel Mouton, jonka ajolinjat ovat sitä sun tätä tällä kertaa. Johtuuko tuo pitkä tauko sitten siitä, tai se johtaa siihen, että linjat eivät ole juuri sitä samaa, mitä Michelilta on totuttu näkemään. Siitä huolimatta hän itse on sanonut, että hän haluaa ajaa nimenomaan miesten kanssa kilpaa, eikä halua kuullakaan, että tässä erikseen ajettaisiin jotain naisten luokkaa. Pitkää sivulujukua esittää meille Timo Salonen, ralliautoilun toivottavasti tuleva maailmanmestari. Suomessahan näitä moottoriurheilun maailmanmestareita kyllä löytyy tuostakin joukosta jo pari kappaletta ja sen lisäksi tietysti moottoripyöräilystä ja niin edelleen. Tässä kuvassa jälleen Jack Lafitte, joka edelleen joukkoa johtaa. Kilpailu on kuitenkin vielä runsaasti jäljellä ja rinteillä oleva yleisö odottaa nyt jotain tapahtuvan. Kuitenkaan pace car ei vielä ole tuohon eteen tullut. Huomatkaa pitkältä tuon ajolinjan hakeminen. Jack Lafitte hakee ehkä kaikkein kauimpaa tuolta vasemmalta kääntyessään varikkomäkeen ylös. Ja siinä tuli Stig Blomqvist, joka ajoi rallimiehen tyyliin vähän tiukemman kaarteen. Hän ei hakenut vasemmalta linjaa. Ja tätä kautta sitten jokaisella kierroksella hän myöskin jää näille varsinaisille taitureille. Noin pitkälle tuonne vasemmalle reunaan roikkuen, kun autossa ei ole tehoa kuin 150 hevosvoimaa, niin siinä on pakko antaa ikään kuin periksi. Tässähän ajetaan vakiorenkailla, tuossa kuitenkin siis turvakaaret ja turvavyöt tietenkin, tulen kestävä ajopuku sekä kypärä, joka takaa sen, että jos vahinkoja sattuu, niin siellä sitten hyvin pysytään kuitenkin autossa sisällä ja mitään henkilövaurioita ei synny.
jälleen tullaan tuon sillan ali. Ja Jack Laffitin johdolla edelleenkin tässä mennään. Voi olla aika outo tunne tällaisella formulamiehellä ajaa 150 hevosvoimaista autoa asfaltilla kaasupolin pohjassa ja ihmettelee, että mihinkään ei mennä, mutta jos siihen kyytiin joutuisi, niin kyllä siinä tunteet olisivat ehkä apumiehellä aivan toisenlaiset. Tässä ollaan maalisuoran kaarteessa. No niin, tervetuloa sitten mukaan jälleen tähtien kisaan, jossa tämä paljon puhuttu peiskaa nyt sitten vihdoinkin on saapunut radalle, vetänyt jälleen joukon kasaan. Jäljellä on kuitenkin kolmekunta kierrosta vielä. Ja siitä lähdettiin sitten Jack Laffitin ja Keken voimin liikkeelle. Mutta nyt on ensimmäisen kerran oikein todella jotain tapahtumassa. Keke Rosberg leikkaa tiukasti sisälle. Markku Alén jätetään tuonne ulos kolmannelle tilalle. Nelson Piquet neljäntenä ja Stig Blomqvist viidentenä. Näin saatiin jännitystä tilanteeseen katsojille, jotka sitä tuolla rinteillä todellakin odottavat. Siinä peiskaarivaiheessa ei tietenkään ollut ohitus sallittua ja näinpä jono pysyy kasassa ainakin siihen hetkeen, mutta nyt on ohitukset sallittu ja nyt pyritään parhaaseen mahdolliseen tulokseen. Jack Laffit kuitenkin edelleen johdossa. Suomalaiskuljettaja ei tällä kertaa vielä ainakaan ole päässyt tuohon ohitukseen, mutta erittäin hyvää yritystä Keke Rosbergilta, joka siis seuraa tiukasti viimevuotista tallikumppaniaan Jack Laffittia. Hurjaa jarrutuksia tuonne tiukkaan vasempaan 90. Tässä ei jarrua enää tarvita. Tässä on mäki saman tien hiukan ylöspäin nouseva ja näin tarvitaan pelkkää kaasupolinta. Keke hiostaa tuolla takana aivan selvästi Jack Laffittia, joka kuten huomasitte kävi oikein nurmikon kautta hakemassa lisää vauhtia. Jälleen tullaan maalisuoralle tämän kaarteen jälkeen. Ja tässä kelataan kaikki irti mitä ikinä autosta saadaan nelosvaihteella ja sitten vielä vitonen tuossa juuri tuon kaarteen jälkeen. Sen jälkeen maalisuoralle ja matka jatkuu. Tiukka jarrutus viime vaiheessa tuntuu kyllä siltä, että nämä ammattilaiset eivät taine tässä jarruttaa lainkaan. Keke hakee ohitusta puolelta sun toiselta. Tässä oli jo aivan viittavaille mennä vasemmalta ohi. Ei kuitenkaan vielä. Nyt tullaan varikkomäkeen. Aika rohkeasti Keke yrittää tuonne sisälle leikata, mutta ei sentään vielä. Hän on yhtä kokenut, voi sanoa, kuin Jack Laffit, vaikka onkin hiukan nuorempi, eli viitisen vuotta ikäeroa. Mutta Kekellä taas sitten ajokokemusta aivan tuolta Formula K-mikroautoista lähtien, mitä taas ei Jack Laffitillä ole. Tällä hetkellä viidentenä on Stig Blomqvist, rallitähti, joka harjoittelee siis Jyväskylän suurajoja ja nautiskelee tässä nyt sitten asfalttikisasta välillä. Erittäin harvinaislaatuinen autourheilutapahtuma on tässä pikkuhiljaa päättymässä, mutta ei sentään vielä. Päättyykö se suomalaisen, ranskalaisen vai kenen voittoon, se selviää tässä muutamien minuuttien kuluessa. Toistaiseksi Keke ei vielä ohitukseen ole päässyt hyvistä yrityksistä huolimatta. Tässä kuitenkin näemme, kun tasaväkisillä autoilla kamppaillaan, että siellä tosiaan tarvitaan taitavaa ajomiestä. Ei vieläkään uskaltanut tekemään ohitukseen. Jos muistelemme viime viikonlopun Nürburgringia, niin muistamme, kuinka hän antoi kauniisti Ayrton Sennalle tilaa ja kertoi jälkeenpäin, että ei näin vanha mies viitsi väkisin eteen mennä. Mutta nyt tuntuu, että kaksi vanhaa miestä on menossa juuri väkisin toistensa eteen. Ja vähän nuorempi Nelson Piquet sitten seuraa edelleenkin tätä kamppailua ja odottaa, että siinä nyt nämä kaverukset osuisivat toisiinsa ja Piquet käyttäisi tilanteen hyväkseen. Sitä hän tuolla nimenomaan kyttää tuolla takana. Mutta tapahtuuko virhettä? Se selviää tässä matkan varrella. Jälleen varikkomäkeen ylös täydellä kaasulla. Sen jälkeen tiukka hyppyri noin, eipä siitä nyt aivan hyppää, mutta vielä tehokkaammat autot irtoavat kyllä. Ja Keke Rosberg on ottanut johtopaikan Team Finlandia autollaan. Hurjat jarrutukset, tuo ei ole öljyä eikä moottorin savua, vaan se nimenomaan tulee renkaista ja jarruista. Vielä me ehdimme nautiskella hetken moottoriurheilun hurmasta ja katsoa, kuinka Keke ja Jack Laffit käyvät keskinäistä välien selvittelyä. He ovat todella hyviä ystäviä myöskin siviilissä, mutta myöskin ehkä on väärä sana, koska tuolla radalla tuntuu, että kamppailu on mitä tuiminta ja kovinta.
En sitten tiedä, mitä autojen maahantuoja tai tehdas on sanonut silloin, kun pojille nuo autot on annettu. Että onko varoiteltu, ettei niitä kylkiä saa kolhia tai niin edelleen. Mutta läheltä se ainakin pitää, kuten huomaatte. Lafitte vuorostaan hakee ohituspaikkaa, jarrutus viime tinkaan ja ohi. Mutta liukuu saman tien tuonne ulos ja Keke käyttää tilaisuutta hyväkseen ja jälleen ohi. Keke ja Lafitte. Siinä tilanne edelleen. Nelson Piquet kolmantena. Ja Lafitte roikkuu tuohon rinnalle, mutta eipä vauhdit tunnu riittävän hänen kohdaltaan. Nippu on vielä ihan mukavasti kasassa. Tuossa voi oikeastaan tapahtua melkein mitä vain. Valitettavasti kuitenkin Timo Salonen on kyllä siitä joukosta jo pudonnut. Hänen alkuennustelunsa siitä, että tämä ei ole oikein rallimiesten hommaa, niin taitaa pitää paikkansa, kun ratamiehet nyt sitten vihdoinkin ovat ottaneet oman paikkansa tässä kisassa. Mutta rallimiehethän tätä kokonaisuutta edelleenkin hallitsevat siitä huolimatta. Tasaisella ajollaan Markku Alén on pitänyt myöskin pintansa hyvin tuossa joukossa. Ja onhan Kekekin ollut maailmanmestari niin, että ei kuitenkaan osakilpailuvoittoja ole saanut. Nyt niitä on, kuten todettiin, jo 4 kappaletta ja lisää varmasti on tulossa ja luvassa. Millä autolla, se on sitten kysymysmerkki. Vuonna 1986, paljon siitä on puhuttu, paljon siitä puhuttiin myöskin Ahvenistolla. Ja nyt mennään, kun voisiko sanoa köyhän talon porsaat vähän kalliimman mallisilla autoilla. Osuiko tuo Jack Lafitte sitten Keken takaluukkuun tai ei, se ehkä selviää vasta varikolla. Yritystä kuitenkin riitti. Ja jälleen roikutaan aivan tuonne äärirajoille, melkein rallycross-radan tuntumaan. Ja tiukasti samoja linjoja noudatetaan Keke Rosbergin johdolla. Renkaat savuavat ja kuluvat tietysti myöskin tässä saman tien. Hypätään tuolta Keke edelleen. Ja siinä myöskin Piquet ja edelleen. Tuolla suolenkeilla on usein tapahtunut jännittäviä ohituksia, joita todellakaan katsojat eivät aina ole nähneet. Ja nyt odotetaan sitten seuraavia ohituksia vielä. Jälleen haetaan linjaa, mutta nyt on Keke kyllä hyvin sisällä. Ja niinpä siitä on Jack Lafittein erittäin vaikea päästä ohituksiin. Mutta hän on vastaavasti sisällä tässä kaarteessa ja menee ohi. Jack Lafitte otti johtopaikan. Ja mitä näyttää kameramme seuraavasta kuvakulmasta, kun tullaan jälleen maalisuoralle. Lafitte ja Keke olivat siellä kyllä aivan hyvin nipussa vielä tällä hetkellä. Ja tässä ollaan viimeisellä kierroksella tällä hetkellä. Viimeisiä ohitusyrityksiä. Kekellä on vielä pienet mahdollisuudet aivan kärkeen saakka ja hän tekee sen, mitä odotetaankin, tuohon varikkomäkeen noustaan. Keke on vasemmalla puolella, menee ohitukseen. Jack Lafitte jää tuossa reilusti, hän jää oikein kunnolla. Ja jäi peräti 4. tilalle. Näin on Keke siis ottanut tuon paikan, jota häneltä odotettiinkin kisan alusta alkaen. Nämä kisathan alkoivat tänään lauantaina jo kello 10.45 ja ne ovat sitten jatkuneet siinä pitkin päivää ja iltapäivää. Te seuraatte kuitenkin nauhoitettua lähetystä ja kaaretaan tässä viimeisiä kurveja ennen maalisuoralle tuloa ja ennen ruutulipun heilahdusta. Ja vaikka ratamiehet tässä nyt johtopaikan ovat ottaneetkin, oli rallimiehillä kuitenkin niin selvä etumatka jo tuossa joukkueiden välisessä kamppailussa, että kyllä tämä rallimiesten eduksi taitaa siinä joukkuepuolessa mennä. Joukkueiden pisteethän lasketaan yhteen. Ja näin Keke Rosberg ottaa voiton. Nelson Piquet aivan yllättäen sijoittuu kakkoseksi. Markku Alén kolmanneksi, Jack Lafitte neljäs, Stig Blomqvist, Michel Mouton, Timo Salonen ja Elio De Angelis, joka oli epäonninen tässä kilpailussa. Ja tässä vielä nuo sankarit saapumassa ratavarikolle ja saman tien saapumassa myöskin palkintojen jakoon. Ja tämän koko kisanhan täällä sitten voitti Markku Alén. Hän otti 42
pistettä kaiken kaikkiaan. Ja tuossa Markun pistemäärä näkyy keskellä. Toisena Keke Roosberg 38, Stig Blomqvist samoihin pistemääriin. Neljäntenä Timo Salonen 36 pistettä. Ja sitten Piqué, Laffite, Angelis ja Michel Mouton, joka kylmästi jätettiin viimeiselle tilalle. Rallitähdet keräsivät kaiken kaikkiaan 130 pistettä ja ratamiehille jäi sitten 101 pistettä. Ja näin siis rallimiehet olivat tämän kilpailun voittajia. Siinä vielä nuo pisteet myöskin kuvaruudussa. No Keke, 15 kierrosta meni hienosti. Ylititkö omat odotuksesi? Mä sanoisin, että omat odotukseni siinä mielessä, että päivä on ollut fantastinen. Saa sen käsityksen ainakin ylös, mä oon elänyt mukana. Kuskeilu on ollut hauskaa, järjestelyt on ollut hyvät, joka tarkoittaa sitä, että me saadaan positiivinen kannanotto taas Euroopassa ja saadaan ensi vuonnakin, eikö niin? Joo. Huomasitko näissä ajoissa itseltäsi jotain uusia piirteitä, kun ajoit nyt erilaista kärryä? Ei, se on tietysti ihan erityyppistä kilpailua. Siinä mielessä ajetaan kaikki samanlaisella autolla, erittäin heikkotehoisella autolla. Jos uskaltaisi käyttää sanotaan erittäin huonoilla renkailla, koska ne on normaalita katurenkaita. Ei me ole totuttu siihen, että autot luistaa. Nämä luistaa kuin ralliautot asfaltilla tuollaisilla renkailla. Siinä on varmasti hyvät katurenkaat, mutta ne on tarkoitettu tähän. Mutta mä valitsin, se oli oikeastaan mun suositukset, että mä valittiin tuollaiset renkaat, koska kisarenkailla sitten pitää ruveta tekemään alusta ja sitten koko hommasta tulee liian kallis ja sitä pystyy kukaan tekemään. Mikä näistä osakilpailuista oli hankali? Sinulla? Slalomi. Syy? Mä osaan ajaa autoa kovaa, mutta en mä osaa kiertää tommosia tolppia ja käsijarruja ja muun. Eikö tää homma oteta ensi vuonna uusiksi? Ilman muuta. No Markku, Suomen joukkueen kapteenit hoiti homma hienosti. Onneksi olkoon. Kiitos, meillä meni ihan hyvin ja siinä oli todella mun mielestä hieno ajaa tämmöistä ratakilpailua, kun ammattimiehiä vastaan ja kaikin puolin mun mielestä tämä oli erittäin hieno kilpailu, että toivotaan, että tämä jatkuu näin ensi vuonna. Tasaisen varmaan työtä. No niin, mä ootin kyllä itseltäni, että mä voitan jonkun osa kilpailua, mutta täytyy mennä opettelemaan muualle vähän ensi kautta varten, että mennään paremmin. Missä osakilpailussa oli totisimmat paikat? Kyllä se oli tässä ratahommassa, tuonne kun lähdettiin, tuo peiskarku tuli eteen ja lähdettiin menemään, niin se oli vähän meikäläiselle uutta, niin minkälainen hattu lähtee päästä. Minkälainen kilpakumppani toi Keke on? Keke on ammattilainen, se vetää heti väliin kun reikä on. Ja Markku on ammattilainen kanssa. On joo, mutta tietysti ratakuski käyttää hyväkseen tilaisuutta, kun se tietää, että Markku on rallimessa ja on aina 10 vuoteen ovi oveen vasten, niin totta kai sitä pitää käyttää heti hyväkseen. Mutta fantastinen reilu kisa. Kiitos joo. Ja näin se on sitten tähtien kisa päättynyt. Me kiitämme teitä kaikkia seurasta, hyvät katsojat. Ja